Vuoden biisi. Arttu Viskari Feat Leavings Orkesteri. Tässäkö tää oli? Tässäkö tää oli? Valu asfaltille. BM. Hei rakas. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne? Elastinen Feat Jenni Vartiainen. Epäröimättä hetkeekään. Erika Wiegman, Syntisten pöytä. Jätettyjä, petettyjä, eronneita, karanneita. Kube, Sata. Kaikkee muutko siitä tavallista. Haluu kämpään, kuuskiesi Japani. William Feat Clever, Penelope.